Eli tässä me ollaan nyt menossa kalalla ja me mennään käymään kalasedän luona. Se syö ja sitten mennään, joten nähdään kalalla. Moro! Me ollaan täällä kalalla. Mä sain äsken yhden kalan. Mä en kerennyt kuvata. Mäkin on kalalla. Jerekin on kalalla. Meillä on semmonen haaste, että pitää saada 1 kalaa. Ja meillä on mun ja se on Aleksin kanavalla, siellä Kalasedän kanavalla. Niin se on siellä se haaste. Mutta siellä on, meillä on semmonen haaste, että me käydään täällä niin kauan kalalla, että me saadaan vähintään kilon kala. Ja se ei saa olla hauki. Sen pitää olla joku ahven tai lohi tai taimen tai kirjolohi tai joku. Ei joku muu kuin hauki. Niin, mäkin olen siinä haasteessa matkassa. Ja se äsken oli semmonen suht hyvän kokoinen, mutta mä päästin sen takaisin, kun ei vielä tiedä, että jos ei tule lisää kallaa, niin ei niitä voiko ottaa. Ja sitten meillä on myös semmonen, että kun saa 1 kalan, niin sitten vasta saa aukessa koomenun kola. Ja mä sain äsken 1 kalan, mutta mä otan vielä toisen, niin mä voin näyttää sen teille ja nähdään, jos tulee kalaa. Moro. Veeti sai kirjolohen. Tuo poika. Tuo aika varmaan 2 kiloinen. No ei oo. No on. No on. Suunnilleen. On se aika iso. Ai, Me lähdetään. Otapa sun omaa kalaa. Ui vittu. Suoraan päähän. No niin, me lähdetään kalalle. Heppo. Mä kalastin tällä akuhaavilla ja mä saan toisaalta lohenpoikasen. Mä en oo vielä nähnyt tätä kunnolla. Tää saattaa olla särkikin. Mä en oo ihan varma. En mä saanut. Kun näistä pikkukaloista ei ikinä tunnista. Tää lähti karkuun. Tämmönen. Ei sillä ole rasvaa hyvää. Joo. Tää on ehkä lohenpoikainen. Tuskin, mutta saattaa olla. Jos siellä on joku parempi kalastaja, niin tulkaa kattoo. Päästetään tätä takaisin vetämään. Ei kai se kuollut. Sinne lähti. Se oli lähellä, perhana.